Tervetuloa Headbangers Trailin matkaan. Tämä on Kungsleden. Mulle luonto ja luonnossa liikkuminen on ollut jo lapsuudesta asti tosi tärkeä asia. Me mökkeiltiin, kalastettiin ja vaellettiin. Sitten aikuisiällä tuo luontosuhde alkoi ikävä kyllä vähän rakoilla ja uskoakseni se vaikutti myös mun mielenterveyteen negatiivisesti. Suurin piirtein tämän kanavan perustamisen aikoihin, kun löysin uudestaan sen kipinän vaeltamiseen, aloitin myös unelmoimaan Kungsledenistä. Halusin palavasti vaeltaa yhden pohjoisen kaikkein legendaarisimmista vaellusreiteistä, joka tuskin kalpenee minkään muun reitin rinnalla. Useiden vuosien treenaamisen, lukuisten varustehankintojen ja kuvauskaluston uusimisen jälkeen mä oon vihdoinkin täällä. Hemavanissa, Kungsledenin eteläisimmässä aloituspisteessä. Ai että, tästä se lähtee. Ja mä haluaisinkin tässä kohtaa rohkaista kaikkia unelmoimaan isosti, sillä se kannattaa aina. Nyt edessäni on 426 kilometriä vaellusta läpi pohjoisen Ruotsin kaikkein kauneimpien kolkkien. Kannattaa pysyä mukana, sillä mä lupaan, että tästä tulee uskomaton seikkailu. Nyt olisi kävelty sitten suurin piirtein ensimmäinen prosentti tästä reitistä. Tässä kohtaa alkaa viimeistään sitten valjeta se, että kuinka monumentaalisesta reitistä on kyse.
Tästäkin syystä ja helpottaakseni omaa reitin suunnittelua ja vaelluksen suunnittelua olen jakanut tämän reitin 5 osaan. Ja ensimmäinen osa näistä alkoi Hemavanista ja päättyy Ammarnäshiin, jonne on suurin piirtein 77 kilometrin matka Hemavanista. Nyt tosiaan kuljettu joku 5,5 kilometriä ehkä. Ja vielä olisi matkaa 6,5 kilometriä suurin piirtein ensimmäiselle tuvalle, josta ajattelin vähän ostaa hieman muonaa lisää, siispä kuivamuonaa. Kuten sanoin, niin tuossa halusin helpottaa tämän reissun suunnittelua, mutta haluan myös helpottaa sitä kaikilta muiltakin. Joten tällä videolla aion myös kertoa vinkkejä ja kertoa siitä, kuinka itse olen suunnitellut tämän reissun, joskus jotain hieman auttaisi. Todella simppeliä, mutta erittäin hyvää. Valtavasti on vielä juhannuksenakin lunta Kungsledenillä. Aina silloin tällä tulee pieni kaistale, joka pitää ylittää. Kyllä se aika hurjalta tuntuu. Osa näistä lumista täällä ei sula missään vaiheessa vuotta.
Vielä olisi muutama kilometri kuljettavana tänään. Saavuin tuossa eilen Hemavaniin lentäen. Alun perin mun oli tarkoitus lentää Helsingistä Tukholmaan, vaihtaa siitä Umeon koneeseen ja ottaa sitten bussi Umeosta Hemavaniin. Varmaan Umeoon saattaisi päästä, ehkä junallakin, en ole ihan varma, mutta näin. Se syy, minkä takia mä jouduin vaihtamaan suunnitelmaa, oli se, että paikallinen bussiyhtiö ei vaan yksinkertaisesti julkaissut heidän aikataulujaan juhannukselle. Ja vaikka laitoin heille sähköpostia, niin sieltä ei tullut minkäänlaista vastausta. Se alkoi sitten stressaamaan siihen malliin, kun ei ollut varmuutta ja näinisestä reissusta kyse. Että jos yhden bussin takia olisi mennyt koko reissu pieleen, niin olisi se nyt harmittanut aika vietävästi. Joten vaihoin sitten loppujen lopuksi suoraan lentoon Hemavaniin. Kiitos muuten vinkistä Hemavanin turisti-infolle ja etenkin Niklasille, joka on ollut erittäin avulias ja vastaillut mun varsin kummallisiin sähköposteihin milloin mistäkin asiasta. Loistavaa palvelua. Hemavan on muutenkin erittäin symppis paikka ja erittäin hyvät palvelut sieltä löytyy. Hyvätasoinen kauppa, ravintoloita, majoitusliikkeitä sun muuta, joten suosittelen ehdottomasti viettämään yön siinä ennen kuin lähtee liikkeelle. Sitten voi lähteä levänneen jaloin poluille. Mutta joo, nyt tosiaan vielä muutama kilometri ja sitten leiriydytään. Leiri pystyssä ja mies aika väsynyt. 18,3 kilometriä näytti GPS tossa, kun äsken sen sammutin. Viimeinen ruoka vielä kitusiin ja sitten sen jälkeen mä rupean varmaan yrittämään nukkumista, vaikka kello ei kovin paljon olekaan vielä. Tuntuu, että mä ehkä tarviin nyt vähän ekstraa lepoa ja katsellaan sitä aamulla, mihin aikaa herätään ja lähdetään eteenpäin. Tässä kohtaa mä toivotan hyvää yötä. Huomenta. Onpas mukava herätä näin mielettömän kauniiseen aamuun. Ai että. Aivan käsittämätöntä. Eilen oli koko päivän aika lailla pilvistä, erittäin tuulista ja yö oli varsinkin kylmä. Tai siis yllättävän kylmä. Ja nyt on lämmintä ja aurinko hellii, pilvet on kadonneet. Täydellinen tapa aloittaa päivä 2 Kungsledenillä.
Pari ensimmäistä kilometriä takana ja onpa upea päivä. Joutuu vähän toistamaan itseään, mutta ei kai siinä mitä muutakaan tässä voi. Muutama sananen Kungsledenin infrastruktuurista. Sen, minkä tiedän ennakkoon ja minkä olen jo nyt huomannut, niin vaikka reitti kulkee hyvinkin syrjäisissä maastoissa, niin infra on aika vaikuttava siinä mielessä, että siinä missä suomalaiset autiotuvat ovat todellakin tupia, niin täällä ne ovat niin sanotusti miehitettyjä. Eli tuvissa on tupavahdit, stugavärdit tai isännät tai emännät, mitä sen nyt haluaakaan sitten laittaa. He pitävät huolen siitä, että ihmisille löytyy majapaikka. Majoitus toki maksaa täällä tuvissa, mutta siitä saa alennusta esimerkiksi liittymällä STF:n jäseneksi. STF on siis se taho, joka pitää huolen näistä tuvista ja tästä infrasta, joten liittymällä jäseneksi myös tuet sitä toimintaa. Itse liityin ja se on erittäin hyvä jäsenyys muussakin mielessä, koska sillä saa alennusta monista muistakin asioista. Samalla näissä tuvissa on myös pieni tunturikauppa, pikku boutique, josta saa kaikenlaisia perustarvikkeita, ruokaa, johon palataan hieman myöhemmin, ja sitten kaiken näköistä hygieniaan ja ensiapuun ja jopa hieman luksustuotteitakin, joten aika fantastista sanoisin. Kävin itse Viiterskalet Stugassa ostoksilla ja näin päin pois. Mä luulen, että tästä infrastakin ja näistä palveluista kerron myöhemmin lisää ja etenkin tuosta ruokapuolesta, kuinka itse olen järjestänyt näin pitkän reissun ruoka-asiat. Nyt jatketaan eteenpäin.
Niin jäi Syterstugan taakse. Vietin siellä lounaan, vilvottelin vähän jalkoja, joka teki erittäin hyvää, ja juttelin pitkän tovin Stugavärdien kanssa. Mahtavaa porukkaa kyllä näihin hommiin valikoituneet. Tämäkin pariskunta on ollut nyt 27 vuotta jokaisena kesänä täällä samassa pestissä. Ja aikamoinen pesti onkin, sillä kaikista tuvista, joita olen nähnyt vaellusvuosinani ja vaellusreissuillani, niin tämä vie voiton aika heittämällä. Aivan käsittämätön paikka. Pakko hetkeksi uppoutua fiilistelyyn tässäkin hetkessä. No, nyt on taas levännyt olo ja mukava jatkaa eteenpäin. Sen halusin vielä mainita, kun puhuin aikaisemmin siitä, että noilla tuvilla on kauppoja, niin jokaisessa ei tosin ole kauppaa ja kauppojen koot sekä valikoimat vaihtelevat. STF:n sivuilta löytyy tieto siitä, missä niitä kauppoja on ja minkälainen valikoima niissä kaupoissa on. Voisin heittää linkin joko tähän ruudulle tai sitten tuon alas lisätietoihin. Mutta nyt minä jatkan eteenpäin kohti Tarnasjö-Stugania, jossa kuulemma on tänä vuonna valmistunut sauna. Liukasta on. Ja toisinaan voi käydä näin. On aika lämmin päivä. Vielä olisi 8 kilometriä jäljellä. Aika väsynyt. Yrittää malttaa tahdin kanssa, mutta olen löytänyt vihdoin hyttyset nyt, kun maasto on metsäisempää, niin sitten ei mennä malttaa pitää järkevää tahtia. No, pikkuhiljaa eteenpäin ja 8 kilometriä taittuu yllättävänkin leppoisasti. Jatkamme siis matkaa kohti Tarnasjö-Stugaa.
Hyvää huomenta. Päivä alkanut aika sateisissa merkeissä. Todella huonosti nukuttu yö takana. Takana Tarnesjö Stugassa, joka ei ole kiinni siis tuvasta, vaan minusta itsestäni. Jostain syystä en saanut unta ja pyörin sängyssä aika lailla koko yön. Siinä joskus 4-5 välissä alkoi sitten satamaan vettä. Alun perin olin katsonut säätiedotuksesta, että sen olisi pitänyt alkaa vasta joskus ehkä puolelta päivin, mutta tässä sitä mennään. Nyt naukoisin hetkeksi, niin voi höpistä tässä tovin. Oli kyllä mukavaa muuten Tarnesjö Stugalla, koska siellä on hienot puitteet ja tosiaan ymmärtääkseni tänä vuonna valmistunut sauna, joka oli toki pakko käydä kokeilemassa. Ja olihan se erittäin luksusta pitkän hikisen päivän jälkeen. 22 kilometriä tuli eilen taaplattua aikamoissa helteessä, joten eilisen jälkeen otan ilolla vastaan tämän sateisen päivän. Nyt kohti Särvestugania. Veikkaan, että kohta taas sataa. Nyt olisi enää edessä laskeutuminen kohti Särvestugaa, joka näkyykin tuolla edessä päin. Ehkäpä tästä on sellaisen kilometrin verran. Siinä olisi ajatus pitää vähän pidempi tauko, antaa jalkojen levätä, kuivatella hieman ja syödä lounas. Kun päästään Särvestuganille, se tarkoittaa sitä, että olemme kulkeneet tänään suurin piirtein 14 kilometriä. Ja edessä olisi vielä 8 ennen kuin leiriydytään. Katsotaan kuinka sateiden kanssa käy. Vähän oli lupailtu, että alkaisi vielä muutaman tunnin päästä tulla lisää vettä. Mutta nyt kohti Särveä ja Särvintä. Kanske jag står framför dig här.
vähän vuomet jokkee. Pitää luntata tuolta seinältä, että olihan se nimi näin. Että vähän poikki. Ensimmäinen vähän koettelevampi päivä. Päivä on ollut ihan hyvä. Tai sanotaan, että alkupuolisko on ollut ihan hyvä. Kun lähdin aamulla Tarnashöltä, niin silloin vähän ripotteli. Mutta muutama kilometrin jälkeen se loppui. Sen jälkeen oikeastaan lämpötila oli todella miellyttävä vaeltamisella, joten ei voi valittaa siitä. Oli erittäin hyvä se pätkä tonne Särvestuugalle asti. Pidin siitä. Siinä kun lähtee Tarnashöltä, niin siinä on heti alkuun, olisikohan ollut joku 1,6 kilometriä aika lailla silkkaa nousua, mutta se on aika easyä. Sen jälkeen maasto on tosi miellyttävää. Ja tänään on ollut aika paljon näitä kapuamisia ja tunturien nousuja, vai onko tämä sitten vuoristoa, vaikea mennä sanomaan. Mutta sitten kun lähdin Särvältä, mun lausuminen näitä paikkojen suhteen on sitten myöskin varsin arveluttavaa. Aika muumins-svenskaa saattaa tulla. Sanotaan nyt vaikka, että se on Särve. Joo. Sieltä kun lähdin eteenpäin, niin silloin oli ruvennut ja satamaan ja sä tiedät, että näytti siltä, että oli ihan turha jäädä odottamaan, että koskahan ne sateet loppuu. Nyt mä oon tosissaan saapunut paikkaan, johon mä olin ajatellutkin laittaa mun teltan tähän tällaisen päivätuvan viereen, tai paikalliset kai kutsuvat näitä jonkin sortin hätämajoitteiksi. Eli näissä ideana on se, että näissä ei saa yöpyä, ellei ole todellinen hätätilanne. Täällä kaikki puut ja sitten täällä on myös tällainen laatikko, nödlåda, niin se on varattu niille hetkille, kun on todellinen hätä. Tuolla on seinällä avainboksissa lasin takana, joka voi rikkoa, niin saa auki nödlådan ja siellä on jonkinnäköisiä hätämuodon varoja. Nyt on kuitenkin niin hurja ilma, että kuivattelen tässä kamojani, koska olen aika likomärkä. Varmistin tämän itse asiassa tupavahdilta, että mitä jos käy tällainen tuuri, niin voiko tällaisessa paikassa vähän pysähtyä kuivattelemaan ennen kuin jatkaa matkaa, ja sanoa, että juurikin näin voi toimia. Joten nyt vaatteiden kuivattelua, ja josko sade vähän helpottaisi, niin sitten voisi laittaa teltan pystyyn tuohon viereen. Hieno päivä, mutta tällaisia koettelemuksia aina Pohjoinen silloin tällöin tarjoaa. Tässä viimeinen nousu alkoi olla vähän uskokoetuksella, koska tuuli ja sade piiskasi ja tuntui, että Särvältä eteenpäin oli vaan loputonta nousua, pelkkää nousua. Voisin itse asiassa heittää vaikka tähän ruudulle jonkinnäköistä lukua tai graafia tai karttaa, että kuinka paljon ja kuinka pitkällä matkalla sitä nousua oikeastaan olikaan. Tuntui, että se oli se koko noin 6,5 kilometriä, mitä sieltä on tänne matkaa. Siinä kuitenkin viimeisessä nousussa niin yhtäkkiä vuoren tai tunturin rinteelle ilmestyi todella uljaan näköinen poro, mustapäinen, hopeanharmaa turkki ja mielettömän isot sarvet. Olen nähnyt paljon poroja tällä reissulla, mutta en yhtään yksinäistä. Siihen se pölähti, jäi kattelemaan mua johonkin 50 metrin päähän. Hän katteli vähän aikaa. Sitten se jatkosi mun kanssa samaa matkaa. Jonkin aikaa pysähtyi, jäi jälleen kattelemaan ja taas sama toistui. Sitä jatkui joku sen 100 metriä. Se oli todella hämmentävä, mutta erittäin maaginen kokemus ja jotenkin siitä sai sellaista uutta pontta jatkaa. Tuntui vähän siltä, että se näyttäisi mulle suuntaa, että tuonne päin. Ja tännehän minä löysin. Täällä ollaan kaikki hyvin. Nyt on sitten vihdoinkin päästy telttaa kaikkien kamojen kanssa enimmäkseen kuivana. Mielenkiintoista myös nähdä, että kuuluuko tästä ääniraidasta yhtään mitään. On aikamoinen meteli ulkona. Sataa edelleen siis vettä ja aika laajolla.
toivottavasti säätiedotukset pitää paikkaansa ja tää loppuu joskus 10 maissa, joka tarkoittaa siis 2,5 tuntia, niin saisi sitten vähän paremmin nukuttua. Eikä siinä. Tässä kohtaa toivotan teille hyvää yötä. Huomenta. Tässä viimeistelen aamupalaa erittäin kylmän ja koettelevan yön jälkeen, mutta onneksi sain kuitenkin jonkin verran nukuttua. Kun olen juonut tämän kupillisen kahvia loppuun, niin siinä kohtaa pakkaan kamani ja leiri nippuun. Sitten lähdetään kohti Ammarnäässiä, jossa koittaa varsin ansaittu pikku, ei nyt välipäivä, mutta 1 yö majoituksessa pääsee pesemään pyykkiä ja huoltamaan ukkoa ennen kuin lähdetään taas seuraavaan osioon. Mutta nyt aamupala huiviin ja leiri nippuun ja lähdetään eteenpäin. Pahoittelut linnut. Yritän tästä kävellä ohi mahdollisimman nopeasti.
meillä on ongelma. Tervetuloa Ammarnäsiin. Tämä Ammarnäs on tällainen pieni kylä, josta löytyy ruokakauppa, Ammarnäs Leaves, joka vaikutti varsin hyvältä. Pieni se on, mutta aivan riittävä. Ja ainakin 2 majoituspaikkaa, josta tiedän, Ammarnäs Värdshuset ja Ammarnäs Gården. Sekä sen lisäksi ainakin 1 ruokapaikka, siis näissä majoituspaikoissakin tarjotaan ruokaa. Mutta näiden lisäksi on myös Guide Center, josta saa hampurilaisia ja näin. Ammarnäs Gårdenia voi suositella ainoastaan varauksella. Jos vaadit majoitukseltasi hieman hostellitasoa enemmän, niin tämä ei ole sinulle. Suihkut on aika kammottavat ja sauna oli kylmä, kun sen piti olla päällä. Ja ruokaa, kun kävin kyselemässä ravintolasta, niin siellä tarjoltiin ainoastaan poron lihaa, joten se ei oikein taas meikäläiselle sopinut. Se, mikä täällä on hyvää, niin on se, että täällä on pesulapalvelu. Odottelen juuri pyykkeeni saapuvaksi. Se oli mukavaa. Ja aamupalasta nyt toki on vielä vaikea sanoa, mutta ainakin henkilökunta on ystävällistä. Mutta kieltämättä tuli vähän STF:n tupia ikävä. Ne olivat fantastisia. Kiitos STF niistä. Kuitenkin se kaikkein pahin yllätys, mikä täällä Ammarnäsissä odotti, niin oli oma peilikuvani sen jälkeen, kun olin käynyt suihkussa. Mulla on ollut tällä reissulla käytössä tällainen ULAn Catalyst-rinkka, eli sellainen ultrakevyt rinkka. Ja tänään jossain kohtaa mulla alkoi tuntua aika kovaa kipua olkapäähartiaseuduilla. Syy selvisi tuossa silloin, kun katsoin itseäni peilistä. Mulla on aika jäätävät punaiset hiertymät molemmissa olkapäissä. Se on jotenkin porautunut niihin oikein kunnolla. Tarkistin äsken heidän kotisivuiltaan vielä kertaalleen, että he ovat tosissaan suositelleet sille maksimilastiksi 18 kiloa. Omani oli 17 kiloa. Ja sitä kevyemmäksi sitä on aika vaikea saada, kun kuitenkin olisi ollut kyseessä 25 päivän vaellusreissu ja mukana on myös kuvauskalustoa. Ja kaikki säädökset olen tehneet heidän ohjeitensa mukaan. Vaikuttaa vain siis siltä, että yksinkertaisesti tuo kyseinen malli ei sovi mun kropalle. Ehkä mun selkä on liian lyhyt tai jotain. Harmittaa, koska kyseessä on muuten ihan fantastinen rinkka. Ja siihen meni aika paljon rahaa. Sekin kyllä kirpasee. Vielä enemmän kirpasee se, että tästä syystä Kungsledenin videosarjan osa 1 päättyy nyt tänä vuonna tänne Ammarnäsiin ja jatkuu ensi vuonna Ammarnäsistä osalla 2. Joten vuoden joudutte odottamaan seuraavaa osaa. Mutta näille nyt ei voi minkään ja terveys tulee kuitenkin aina ensimmäisenä. Jos elämä on opettanut minulle jotain, se on opettanut ainakin kärsivällisyyttä ja oppinut minut ottamaan vastaan vastoinkäymiset sellaisena kuin ne on. Mitäpä niitä turhaan murehtia, kun niille ei itse mitään voi. Se on osa elämää ja loppu on omasta asenteesta kiinni. Kiitän teitä kuitenkin, että olette katsoneet tämän videon. Ja jos piditte videosta, niin pyydän teitä heittämään yläpeukkuja ja kommentteja ja tilaamaan kanavan, mikäli ette ole sitä jo tehneet. Jos teillä on mitä tahansa kysymyksiä Kungsledenistä, niin heittäkää niitä ilmeisesti tuohon alas. Olen kuitenkin tehnyt suunnitelman koko reitille, joten tiedän aika paljon Kungsledenin liittyvistä asioista. En tietenkään väitä, että tietäisin kaiken, mutta paljon löytyy tietoa, joten laittakaa kommenttia tulemaan. Ja seuraavaa osaa odotellessani jakakaa videota ja muistakaa ulkoilla, se kannattaa aina. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!